pilvenpeikkoja, meillä ei olisi tätä seminaaria ollenkaan, koska he ovat keskeinen osa. Sotahistorian seura on myös osallistunut tämän tilaisuuden järjestelyihin, kuten Lotta-museo, myöskin Ilmailumuseo, Ilmatorjuntamuseo ja Ilmailumuseoyhdistys. Tämä tilaisuus on lajissaan ainutkertainen. Minun tietääkseni ei koskaan aikaisemmin ole näin laajalti meidän sotahistoriaan ja ilmailuhistoriaan liittyvää tilaisuutta järjestetty. Tämä tilaisuus on myöskin saanut huomiota rajojemme ulkopuolella ja meillä on tullut terveisiä lentäjäveteraaneilta eri puolilta Eurooppaa. Ja osa niistä terveisistä, osa niistä kuulemme tänään, osa niistä kuulemme huomenna. Ja nyt minä pyytäisin, että joku näiden laitteiden asiantuntija käynnistäisi nauhan, että saisimme kuulla saksalaisen yöhävittäjäveteraanin terveiset. Ladies and Gentlemen, liebe Kriegsveteranen und Waffenbrüder, from Germany, the former Night Fighters, sending you the best wishes for your meeting in Helsinki now. We still remember the wonderful time we had together in May of this year. Aviation and flying is something which brings people together. Since more than 60 years, there is no war in the middle of Europe. The longest time since centuries. As I said in my last speech, in the museum, let's keep it this way for the sake of our children and grandchildren. All the best to you from Deutschland, Klaus Scheer and Peter Spoden. Hyvät naiset ja herrat, hyvät sotaveteraanit ja aseveljet. Entiset myöhävittäjälentäjät Saksasta lähettävät parhaat terveisensä teille kokoukseen Helsinkiin. Muistamme yhä upean ajan, jonka vietimme yhdessä tämän vuoden toukokuussa. Ilmailun lentäminen on jotain, mikä yhdistää ihmisiä. Yli 60 vuoteen Euroopan sydämessä ei ole ollut sotaa. Se on pisin aika vuosisatoihin. Kuten sanoin viimeisessä puheessani museolla, pidetään huoli, että näin on jatkossakin. Lastemme ja lastenlastemme takia. Kaikkea hyvää teille toivottavat Klaus Scheer ja Peter Spoden Saksasta. Ja jatkamme. Hyvät pilvenpeikot, kutsuvieraat. Runsas vuosi sitten täällä kävi myös venäläinen veteraani kenraali Eversti Reshetnikov. Minä puhuin hänen kanssaan maanantaina puhelimessa, kerron tästä tilaisuudesta. Ja hän pyysi myös välittämään parhaat terveisensä ennen kaikkea pilvenpeikoille venäläisen tapaan. Hän toivotti ensin pitkää ikää ja hyvää terveyttä. Toinen asia, mitä hän sanoi, kertokaa lapsille ja lapsenlapsille niin sodasta, että eivät tarvitse sitä itse kokea. Kolmas asia, pitäkää maatanne, Suomea,
yhtä vieraanvaraisena ja kauniina kuin hän sen koki. Neljäs ja viimeinen asia, hän esitti pyynnön viitaten tähän hänen Suomen matkansa. Hän sanoi, hän toisti, ja nyt kun hän sen toisti, niin uskon, että hän todella tarkoitti, se ei ollut enää vain kohteliaisuus. Lentorykmentti 4, kaatuneiden lentäjän muistomerkki Tikkakoskella, hän sanoi, että se on kaunein ja vaikuttavin lentäjän muistomerkki, minkä hän on koskaan nähnyt. Ja hän on siitä kertonut hyvin laajasti nyt Venäjällä. Ja hän pyysi saada siitä kuvasarjan, jonka nyt huomenna minulle tuodaan tänne, kun Kai Mekkiin tulee. Että näin. Terveissä kenraali Evestiri Setnikovilta. Ja nyt luovimme puheenvuoron Suomen sotahille historiallisen seuran edustajalle, sen puheenjohtajalle Ari Rauniolle. Ari, ole hyvä. Kiitos. Arvoisat sotiemme veteraanit, niin miehet kuin naiset, hyvät seminaariin osallistujat. Ilmailumuseoyhdistys kutsuu ystävällisesti Suomen sotahistorian seuran mukaan tämän seminaarin järjestäjäksi. Kutsuun oli helppo vastata myönteisesti. Ilmailumuseoyhdistys on hoitanut seminaarin käytännön järjestelyt ja yhteistoiminnan muiden järjestäjien, eli Pilvenveikkojen, Suomen ilmailumuseon, Ilmavoimien, Keski-Suomen ilmailumuseon, Ilmatorjuntamuseon ja Syvärannan Lottamuseon kanssa. Suomen sotahistorian seuran lähimpänä päämääränä on aatteellisesti ja taloudellisesti tukea sotahistoriasta tutkimustyötä ja harrastusta. Tänä päivänä seuran varallisuus mahdollistaa lähinnä aatteellisen tuen sotahistorian tutkijoille ja harrastajille. Seura järjestää esitelmätilaisuuksia, seminaareja, sotahistoriallisia retkiä ja harjoittaa julkaisutoimintaa. Suomen sotahistorian seura toimii myös kaikkien ase- ja varushistorian harrastajien ja tutkijoiden yhdyselimenä. Seura perustettiin 1944 sotamuseon kannatusyhdistykseksi. Suomen sotahistoriasta seuraa voisi kutsua myös Suomen yleisen sotahistorian seuraksi. Sen hallituksessa ja jäsenten joukossa on runsaasti myös sotahistorian erikoisalojen seurojen jäseniä. Suomen sotahistorian seuran virallisempi yhteistoiminta maamme muiden sotahistorian seurojen kanssa on ollut olematonta. Tässä mielessä tätä seminaaria voitaisiin kutsua myös uraa kuultavaksi. Historialliseksi tämän seminaarin tekee monien Pilvenveikkojen panos. Olen vakuuttunut, että näiden kahden seminaaripäivän aikana saamme kuulla ainutlaatuisia kuvauksia lentäjiemme sotakokemuksista. Lopuksi haluan vielä kerran kiittää Ilmailumuseoyhdistystä siitä, että Suomen sotahistorian seura saa olla mukana järjestäjänä tässä seminaarissa. Toivotan kaikille osallistujille antoisaa Suomen ilmasotaseminaaria. Kiitos.